Kerro vaan. Ne viimeiset sanat. Noni. Nytkö Vittu. Lähtee? Nyt pelottaa. Tässä on mitään pelättävää. Ne et pidä pelätä, kun näet käyttää oikein. Mutta nää potkasee takapotkun, saatana. Eikä potkase. Äsken potkas. Oikein käsittelee, niin nyt ei tarvitse pelätä. Älä koske siihen. Ei, kun mä autan sua. Vittu, kyllä se vaan... Nyt käännä. Kyllä se vaan potkasee. Vittu, kun tää on väärinpäin! Just se pitääkään, taas meinas tulla naamalle, saatana! Hyvin mene! On tää tykki, ai vittu, kyllä tää on tykki! Taas meinas mennä väärin! Tuo oli yllättävää kyllä, mutta onneksi mä olin tässä kuviossa mukana. Nyt kapa! Hienoa! Mä oon niinku sotamies. Vittu, se ois tullu mun naamalla, se ois kääntänyt. Ollaan se sotamies, mä tiedän. Vittu muuten! Mä en vielä hätäile, kun ei ikinä tiedä. Ei, kyllä se nyt loppu jo. Entä vittuun, kerrotaan huomioon. Mut saatana! Toi oli yllätys kyllä. Oli munkin mielessä käänne, piti kääntää. Mä käänsin se heti näin. Jos se olis kääntänyt, olis ollut mun päässä taas niinku edellinen. Tossa on vittu, ei oo tulipaloa vielä mun. Perkele, on noin vaarallisia saatana. Se oli joku yllätys, koska yleensä kun sytytät, niin hänen aina menee eri suuntaan. Mä luulin ihan, että joo, ei tarvi kääntää, mut onneks käänsit, ei kerinnyt potkaseet naamalle taas saada. Ei mitään, se oli ihan onnistunut. Pimeä, perkele. Hausat on taas ihan ruudissa, saatana, ja munat. Ei just tultiin saunasta ja... Pitäisikö korkata tollaan muuten? Mitäs tää on herkkua? On näitä sikareita täällä vielä, mut ei leikitä enempää. Sot alkaa Suomen lätkäpeli. Ah, sekin vielä. En mä rupee rokkaamaan, kato sä netistä, saatana. Paljon kello on. Mitähän se olis? Mitähän se olis? Ton verran. Nonni. Kello on 5:30. Tuntuu hyytävä keli. Ei millään voi uskoa. Hyvä keli on. Kuhan valinta. Mennä saunaan. Mut vittu oikeesti ei noitenkaan viiti leikkiä. Vittu, kun mä ois tuos silmille, ei saatu nauhalle sitä ehkä. Saatana, niin... On nää vaarallisia laitteita, nää uuden vuoden pauvut, että onneks meitsellä on omat silmälasit suojat, että ton kun pistää tosta suuhun ja palamaan, niin huh. Jos ei nyt kuitenkaan, kosrotaan vetää rämpytysmusiikki, on mitä? Me vittu sisään, et palellu. Näihin tunnelmiin. Kaikki oikeesti jäi. Jees, pitäisikö korkata tommoisen?